Tervetuloa, rakkaat katsojat ja kuuntelijat, kanavalle Vain 2. Päivää häiden jälkeen aviomieheni vaati minua antamaan 20 euroa kuukaudessa koko perheen ruokakuluihin. Seuraavana päivänä nostin hänen matkalaukkunsa oven eteen ja sanoin: ostin juuri asunnon vastapäätä ja palkkasin 4 kotiapulaista. Mieheni kalpeni. On täysin oikeudenmukaista, että vastanainut miniä maksaa 20 euroa kuukaudessa ruokaan. Koko perheelle. Pidin kädessäni vesilasia ja jähmettyin paikoilleni. Vain 2 päivää sitten olin seissyt hääpuvussa miehen rinnalla, joka oli luvannut rakentaa kanssani oman viihtyisen kotimme. Ja nyt, tänä aamuna, tässä ihmisiä täynnä olevassa olohuoneessa kuulin anoppini lausuvan tämän virkkeen niin luonnollisella äänellä, aivan kun hän olisi keskustellut uuden tuulettimen ostamisesta tai lampun vaihtamisesta. Kukaan ei tuntunut pitävän sitä outona, vain minä istuin tyrmistyneenä. Lasinen juomalasi kädessäni muuttui jääkylmäksi. Nimeni on Elina Virtanen, olen 32-vuotias. Työskentelen talouspäällikkönä lääkinnällisiä laitteita jakelevassa yrityksessä Helsingissä. Menin naimisiin melko myöhään. Useimmilla ikätovereillani lapset ovat jo yläasteella, kun taas minä olin vasta tavannut miehen, jonka kanssa tunsin, että oli aika asettua aloilleen. Tämän miehen nimi on Mikael. Hän on 35-vuotias ja myyntiosaston päällikkö. Seurustelimme lähes 2 vuotta. Koko suhteemme ajan Mikael oli ollut rauhallinen, kunnollinen ja huolehtiva. Hän haki minut usein hyvällä autollaan töistä, satoi tai paistoi, pidin itseäni onnekkaana. Jopa jotkut ystävättäreni sanoivat: Elina, Mikaelin kaltaiset miehet ovat harvinaisia, mene hänen kanssaan naimisiin. Minäkin uskoin siihen, aina siihen, aamuun asti. Mieheni perheen koti sijaitsi vanhalla, mutta arvostetulla pientaloalueella Espoon Westendissä. Se oli tilava 3-kerroksinen talo, suurella pihalla, ja se näytti ulkoa päin erittäin laadukkaalta. Mutta heti siitä hetkestä lähtien, kun astuin sen kynnyksen yli miniänä, aloin aistia oudon ilmapiirin. Talossa asui paljon ihmisiä, appivanhempieni lisäksi siellä asui Mikaelin pikkuveli Antti sekä Anopin pikkusisko Leena miehensä kanssa, puhumattakaan kaukaisesta sukulaisesta valpuritädistä, joka oli tullut pääkaupunkiseudulle hoitoihin ja majoittui myös väliaikaisesti heidän luonaan. Joka aterialla pöydän ääreen ahtautui 10 ihmistä. Aluksi ajattelin sen olevan väliaikaista. Suuri perhe, pääasia, että kaikki tulevat toimeen keskenään. Sinä aamuna, kun kaikki olivat syöneet aamiaisen, Anoppi laski pöydälle muistivihkon. Hän oikasi silmälasejaan nenällään. Kun kerran kaikki ovat koolla, keskustellaan kotitalouden menoista. Istuin Mikaelin vieressä. Hän joi teetä tyynesti. Anoppi selasi muutamaa sivua. Viime kuun sähkölasku oli yli 300 euroa. Vesi noin 150 euroa. Ruokaan meni suunnilleen 800 euroa. Hämmästyin hieman. Perhe oli toki suuri, mutta menot tuntuivat silti korkealta. Hän jatkoi. Nyt kun Elina on tullut osaksi perhettä, päätin tehdä kaiken oikeudenmukaisesti. Odotin. Elina antaa 20 euroa kuukaudessa ruokakuluihin. Ilmaan laskeutui hiljaisuus muutamaksi sekunniksi. Luulin kuulleeni väärin. Anteeksi, 20 euroa. Kyllä. Anoppi nyökkäsi. Itsevarmasti. Sinullahan on hyvä palkka. Käännyin mieheni puoleen. Hän laski kuppinsa pöydälle. Itse asiassa aioin keskustella tästä kanssasi. Tunsin, kuinka sisälläni kaikki romahti. Tiesitkö sinä tästä? Kyllä, ja olen samaa mieltä, Mikael katsoi minuun. Meillä on suuri perhe. Äiti on kantanut tätä taakkaa harteillaan vuosia. Sitä paitsi, että sinä yksin syö näillä 20 eurolla. Nuo sanat saivat minut melkein nauramaan, en ilosta, vaan shokista. Katselin ympärilleni. Kaikki läsnäolijat tuntuivat pitävän tätä täysin
Normaalina. Lankoni Antti tuijotti puhelintaan. Leena täti naposteli auringon kukansiemeniä. Kaukainen sukulainen nyökkäili hyväksyvästi, aivan kuin olisin ollut ainoa, joka ei ymmärtänyt tämän talon sääntöjä. Yritin säilyttää rauhallisen äänensävyn. Saanko kysyä, kuinka moni talossamme käy tällä hetkellä töissä? Appiukko vastasi. 4. Eli minä, Mikael, sinä ja Antti. Selvä. Käännyin lankoni puoleen. Kuinka paljon Antti antaa? Antti nosti päänsä. Annan äidille 350 euroa. Nyökkäsin. Entä Mikael? Mikael empi hetken 700 euroa. Katsoin Anoppiini. Miksi minun pitäisi sitten antaa 20 euroa? Hän vastasi empimättä, koska olet vanhimman pojan vaimo. Istuin hiljaa ja hetken kuluttua kysyin. Kuuluuko vanhimman pojan vaimon asemaan erillinen palkkalaskelma? Äiti. Kaikki pöydässä pärskähtivät yllättäen nauruun. Jopa appiukko yskähti ja kääntyi pois. Anoppi hämmentyi hetkeksi, mutta palautti nopeasti ankaran ilmeensä. Tarkoitan vastuuta. Ymmärrän, mitä vastuu on, mutta vastuun tulee perustua mahdollisuuksiin ja terveeseen järkeen. Tingitkö? Sinä perheen kanssa. Hän katsoi minuun. Työskentelen rahoitusalalla. Olen tottunut laskemaan kaiken. Tämä vastaus sai ilmapiirin kiristymään. Mikael kosketti kevyesti kättäni pöydän alla viestittäen minulle, että lopettaisin. Ymmärsin. Olimme olleet naimisissa vasta 2 päivää. Kukaan ei kaivannut riitoja, varsinkaan koko perheen nähden. Siksi hymyilin. Hyvä on. Antakaa minulle aikaa miettiä. Anoppi näytti tyytyväiseltä. Hän sulki muistivihkon. Tiesin, että olet järkevä tyttö. Perhekokus päättyi. Kaikki hajaantuivat. Jäimme Mikaelin kanssa 2 toiseen kerrokseen. Heti kun huoneen ovi sulkeutui, käännyin mieheni puoleen. Voisitko selittää minulle kaiken, Mikael? Istui sängyn reunalle. Elina, älä tee tästä numeroa. Eli tästä oli päätetty, ennen kuin minulta kysyttiin mielipidettä. Oletin, että suostuisit. Miksi? Koska sinulla on hyvät tulot. Katsoin edessäni olevaa miestä ja tunsin yhtäkkiä, että hän oli minulle vieras. Tiedätkö sinä, kuinka paljon ansaitsen kuukaudessa? Jotain 400–500 euroa. Se on minun tuloni, ei velvollisuuteni elättää valtavaa perhettä. Mikael huokaisi. Sanasi kuulostavat liian jyrkiltä. Ja 20 euron vaatiminen minulta 2 päivää häiden jälkeen, onko se sitten lempeää? Hän pysyi vaiti. Istahdin ikkunan ääressä olevalle tuolille. Ulkoa puhalsi lämmin tuuli. Pihalla Anoppi jutteli iloisesti naapurin kanssa. Hänen heleä naurunsa kuului sisään. Ja tässä huoneessa aloin tuntea itseni ihmiseksi, joka oli juuri vahingossa allekirjoittanut orjuuttavan sopimuksen. Iltapäivällä soitin parhaalle ystävättärelleni Kaisalle. Kuunneltuaan minua, Kaisa nauroi niin, että oli tukehtua veteen. No niin, et ehtinit edes naimisiin, kun sinut on jo nimitetty huoltojohtajaksi. Sinua naurattaa. Pitäisikö itkeä sitten? Minäkin nauroin, vaikka mieleni oli raskas. Kaisa kysyi. Onko miehesi aiemmin kertonut sinulle perheen talousasioista? Ei, juurikaan. Ehkä hän kannattelee koko perhettä harteillaan. Nämä sanat saivat minut ajattelemaan. Tosiaan Mikael puhui harvoin rahasta. Olin aina pitänyt sitä hienotunteisuutena. Mutta entä jos sen takana piili jotain muuta? Päivällä kulkiessani ensimmäisessä kerroksessa olevan appiukon työhuoneen ohi, huomasin sattumalta, että ovi oli raollaan. Sisällä puhui Mikael. Hänen äänensä oli hyvin hiljainen, ensi kuusta lähtien helpottanee. Appiukko kysyi, oletko varma, että Elina suostuu? Vähitellen hän ymmärtää kaiken. Pelkään vain, että tyttö saa tietää talon olevan panttina. Jähmettyin paikoilleni. Talo panttina. Käteni
Puristi puhelinta tiukemmin. Jälleen kuului Mikaelin ääni. Tästä Elina ei saa tietää nyt missään olosuhteissa. En ehtinyt vielä toipua, kun takaa kuului yllättäen askelia. Anoppi Annikki tuli pihalta. Nähdessään minut seisomassa työhuoneen ovella hänen ilmeensä muuttui hieman. Sitten hän tuli nopeasti luokseni. Oletko seissyt tässä kauan? Katsoin häntä. Työhuoneen ovi oli yhä raollaan. Mikaelin ja Appiukon äänet vaimenivat välittömästi. En ehtinyt vastata, kun ovi avautui. Mikael astui käytävään. Hänen kasvonsa kalpenivat, kun hän näki minut aivan kynnyksellä. Iltapäivän aurinko heitti viistoja säteitä ikkunasta langeten vanhalle lattialaatalle. Sillä hetkellä näin hyvin selvästi, kuinka Mikaelin ilme muuttui. Se ei ollut yllätys vaimon sattumanvaraisesta tapaamisesta. Se oli sen ihmisen ahdistus, joka oli jäänyt kiinni yrittäessään salata jotain. En ollut koskaan nähnyt häntä sellaisena. Jopa suurten sopimusten allekirjoituksissa tai vaikeissa työtilanteissa Mikael säilytti aina malttinsa, mutta nyt hänen silmissään välähti paniikki. Anoppi seisoi vieressä puristaen, yhä tiukasti ruokakassinsa kahvoja. Kukaan ei sanonut mitään. Ilmapiiri kiristyi äärimmilleen. Hetken kuluttua Mikael astui eteenpäin. Etsitkö minua? Kävelin sattumalta ohi. Sattumalta pysähdyit isän työhuoneen oven eteen. Katsoin miestään suoraan silmiin. Ja sinäkö sattumalta mainitsit talon olevan panttina? Heti kun kysymykseni kajahti ilmoille, kaikkien kolmen kasvot muuttuivat. Annikki reagoi ensimmäisenä. Kuulit väärin. Kyllä, en kuunnellut. Keskustelua loppuun, siksi ymmärsin kaiken väärin. Käännyin hänen puoleensa. Sitten, äiti, voisitteko selittää minulle kaiken? Hän avasi suunsa, mutta sulki sen heti. Mikael veti minua kevyesti kädestä. Mennään ylös, Elina. Haluan kuulla sen täällä, Elina. Hänen äänensä muuttui raskaammaksi. Kuulin ensimmäistä kertaa hänen kutsuvan minua sillä tavalla. Hiljaa, mutta painokkaasti. Vedin syvään henkeä. Jos talossa on kaikki kunnossa, miksi tämä pitäisi salata minulta? Anoppi katsoi Mikaelia. Työhuoneesta tuli Appiukko. Hän oli ylipäätään perheen hiljaisin henkilö. Siitä hetkestä, kun minusta tuli miniä, hänen lausumiensa virkkeiden määrä tuskin ylsi 20. Mutta tänään hän avasi suunsa. Riittää. Minä kerron kaiken itse. Kaikki katsoivat häntä. Appiukko Seppo siirsi käytävässä olevan puutuolin ja istui. Tämä talo on asuntolainan vakuutena. Seisoin hiljaa. Kuinka suuren 1-2 miljoonan euron summa sai minut säpsähtämään. 3-kerroksinen talo tällaisella alueella maksaa paljon, mutta en ymmärtänyt, miten he olivat voineet ajautua niin suuriin velkoihin. Appiukko alkoi hitaasti kertoa. 3 vuotta sitten hänen rakennustarvikkeita myyvä yrityksensä kohtasi vaikeuksia. Asiakkaat olivat velkaa. Markkinat romahtivat. Hänen oli pantattava talo pelastaakseen liiketoiminnan. Alun perin suunniteltiin lyhytaikaista lainaa, mutta kuka olisi arvannut, että pandemia venyisi ja asiat menisivät yhä huonommin. Tämä velka on rasittanut heitä siitä lähtien. Kuuntelin tyrmistyneenä. Ensimmäistä kertaa sain tietää, että mieheni perhe oli niin valtavan paineen alla. Osittain tunsin myötätuntoa heitä kohtaan, mutta toisaalta minulla heräsi lukemattomia kysymyksiä. Jos kaikki on niin huonosti, miksi kaikki käyttäytyvät kuin mitään ei olisi tapahtunut? Miksi koko perhe käy joka viikonloppu syömässä ravintoloissa? Miksi lankoni ostaa uusia puhelimia? Miksi Leena-täti asuu täällä niin monta vuotta eikä osallistu budjettiin sentilläkään? Ja tärkeintä, miksi minulle ei kerrottu tästä ennen häitä? Katsoin Mikaelia. Tiesit alusta alkaen. Hän nyökkäsi. Tiesin, mistä lähtien. Noin 2 vuotta. Hymähdin.
katkerasti. 2 vuotta, se oli ennen kuin edes tapasimme. Aioitko kertoa? Minulle, Mikael laski päänsä. Pelkäsin. Mitä? Pelkäsin, että ajattelisit perheeni olevan ongelmallinen. Olin hiljaa. Tuo vastaus suututti minua eniten, koska en tarvinnut täydellistä perhettä. Tarvitsin rehellisyyttä. Sinä iltana en syönyt juuri mitään. Pöydässä oli yhtä tungosta kuin aina. Aterimien kilinä lautasia vasten, television ääni olohuoneesta, kaukaisen sukulaisen tarinat sairaalasta. Kaikki sujui omalla painollaan. Vain minä aloin huomata asioita, joihin en ollut aiemmin kiinnittänyt huomiota. Antti söi, jätti lautasensa ja nousi. Leena-täti pyysi Anoppia tuomaan hänelle vettä. Sukulainen jätti likaiset astiat pöytään. Lopulta minä ja Anoppi siivosimme kaiken. Tiskasin astioita, kun hän tuli luokseni. Oletko vihainen minulle? En, äiti. Taloudelliset asiat saavat minut vain ajattelemaan. Laskin lautasen pois. Jos olisitte kertoneet minulle totuuden alusta alkaen, minun olisi ollut helpompi hyväksyä se. Hän huokaisi. Et ole vielä äiti, siksi et ymmärrä. Vanhemmat haluavat aina säilyttää kasvonsa lasten edessä. En vastannut mitään. Hän jatkoi. Meillä on suuri perhe, jokaisella on omat vaikeutensa. Entä minä? Hän keskeytti. Mitä tarkoitat? Tulin tähän perheeseen vasta 2 päivää sitten. Vesi valui hanasta tasaisesti altaaseen. Minullakin on oikeus kunnioitukseen. Ensimmäistä kertaa siitä, kun minusta tuli miniä, Annikki ei tiennyt, mitä vastata. Sinä. Yönä en saanut unta ennen aamua. Mikael nukkui vieressä hengittäen tasaisesti. Tuijotin kattoa ja mitä enemmän mietin, sitä vähemmän asiat täsmäsivät. 1, 2. Miljoonaa on valtava velka, mutta ei niin suuri, että perhe eläisi jatkuvassa kriisissä. Samaan aikaan 20 euron vaatiminen minulta ruokaan oli täysin absurdia. Tässä oli jotain muutakin, mitä minulle ei ollut kerrottu. Seuraavana aamuna pyysin vapaata töistä kertomatta kenellekään mitään. Lähdin aikaisin. Ensimmäinen määränpääni oli kahvila lähellä Mikaelin entistä työpaikkaa. Siellä työskenteli tuttu Oskari, joka oli aikoinaan ollut mieheni kollega. Häissämme. Oskari oli auttanut vieraiden vastaanotossa, joten minulla oli hänen numeronsa. Kun pyysin häntä tapaamaan, hän suostui heti. Kello 10 aamulla kahvilassa oli melko tyhjää. Oskari istui vastapäätäni näyttäen hieman yllättyneeltä. Mitä on tapahtunut, kun niin kiireesti halusit tavata? Mietin, hetken. Voinko kysyä sinulta Mikaelin perheestä? Vakavasti. Haluan vain ymmärtää kaiken paremmin. Hän oli hiljaa muutaman sekunnin, ilmeisesti punniten sanojaan. Sitten hän huokaisi. Luulin, että Mikael oli kertonut sinulle kaiken. Sydämeni alkoi lyödä nopeammin. Mistä kertonut? Talo on vain osa ongelmaa. Katsoin häntä. Mitä muuta? Oskari nojasi taaksepäin tuolissaan. Hänen isänsä otti lainan pelastaakseen yrityksen, mutta sitten toinen henkilö perheessä otti valtavan lainan. Kurkkuani kuivasi. Kuka? Antti. Jähmettyin. Mikaelin veli. Kyllä. Kuinka paljon? En tiedä tarkkaan, mutta puhutaan yli 70 eurosta. En voinut uskoa sitä. Oskari jatkoi. Noin 2 vuotta sitten Antti sijoitti johonkin sijoitusprojektiin ystäviensä kanssa. Aluksi tuottoa tuli nopeasti, ja mitä enemmän hän sai, sitä syvemmälle hän upposi. Sitten markkinat romahtivat, rahat paloivat ja hänelle jäi valtava velka, jonka perheen oli otettava harteilleen. Istuin shokissa. Monet palapelin palaset alkoivat loksahtaa paikoilleen. Miksi Mikael oli aina vältellyt puhumasta rahasta? Miksi kaikki asuivat yhdessä? Miksi kaikki reagoivat niin voimakkaasti rahan mainitsemiseen? Mutta yksi kysymys vaivasi minua yhä. Kuinka paljon Mikael antaa perheelle? Oskari hymähti. Rehellisesti sanottuna hän kattaa lähes kaikki suuret menot. Miksi hän sitten haluaa minun antavan 20 euroa?
Sitä minä en tiedä. Lähdettyäni kahvilasta istuin pitkään autossa. Puhelin värähteli taukoamatta. Viesti Mikaelilta. Hän kysyi, missä olen. En vastannut. Sillä hetkellä soi toinen puhelu. Se oli Kaisa. Vastasin. Hän alkoi papattaa. Elina, missä olet? Mitä on tapahtunut? Minulla on sinulle outoja uutisia. Mitä? Appivanhempiesi taloa vastapäätä oleva asunto on myynnissä. Hämmästyin. Ja sitten, hinta on erinomainen. Miksi yhtäkkiä puhut asunnosta? Kaisa kikatti. Ajattelin, että jos sinun on niin vaikea asua heidän kanssaan, voisit ostaa asunnon suoraan vastapäätä. Nauroin. Ajatus tuntui absurdilta. Mutta jostain syystä, kun katsoin Kaisan lähettämää kuvaa asunnosta, sisälläni liikahti jotain. Asunto sijaitsi uudiskohteessa. Parveke antoi suoraan appivanhempien talolle päin. Välimatkaa oli vain muutamia kymmeniä metrejä. Olin juuri suurentamassa kuvaa, kun puhelin värähti jälleen. Taas Mikael. Heti kun vastasin, kuulin hänen jännittyneen äänensä. Missä sinä olet? Jotain on sattunut. Antti tuli juuri kotiin. Rypistin otsaani. Ja sitten hän oli hiljaa pari sekuntia ja sanoi sitten hyvin hiljaisella äänellä hänen velkojaan. Tultiin perimään. Käänsin auton heti ja ajoin mieheni talolle. Koko matkan ajan päässäni pyörivät ajatukset siitä, mitä olin juuri saanut selville. 70 euron. Velka Antin epäonnistuneista sijoituksista. 2 miljoonan asuntolaina Anopin. Vaatimat 20 euroa ruokaan. Kaikelle tuntui löytyvän selitys, mutta mitä enemmän ymmärsin, sitä vaikeampaa sitä oli hyväksyä. Minua ei masentanut se, että mieheni perhe oli vaikeuksissa. Kaikilla on alamäkiä. Minua suututti se, että kaikki tämä salattiin minulta, kunnes astuin heidän talonsa kynnyksen yli. Jos en olisi sattumalta kuullut keskustelua, jos en olisi tavannut Oskaria, luulisin varmaan edelleen, että minä olin väärässä kieltäytyessäni, maksamasta 20 euroa kuukaudessa. Kun ajoin sivukujalle, näin kaukaa useita miehiä seisomassa portin edessä. Ilmapiiri oli jännittynyt kuin viulunkieli. Läheisellä pientareella oli pysäköitynä avolava auto. Mikael seisoi keskellä pihaa. Appiukko istui penkillä raskain kasvoin ja Anoppi pyyhki hermostuneesti nenäliinalla. Antti oli painautunut seinän nurkkaan. Ensimmäistä kertaa näin lankoni ilman hänen tavanomaista välinpitämättömyyttään. Heti kun Mikael näki minut, hän tuli nopeasti luokseni. Mene taloon. Mitä täällä tapahtuu? Minä hoidan tämän. Katsoin portin raosta. Noin 40 mies piti käsissään paperinippua. Hän puhui hyvin rauhallisesti, korottamatta ääntään, mutta juuri tämä rauhallisuus teki tilanteesta entistä pelottavamman. Perhe, miettikää tarkkaan. Laina on virallisesti myönnetty. Olemme jo 2 pidentäneet maksuaikaa. Antti laski päänsä. Anoppi veti minut kiireesti sisään. Elina, älä. Seiso siinä. Seurasin häntä olohuoneeseen. Alle 10 minuutin kuluttua miesryhmä lähti. Heti kun portti sulkeutui, Antti lysähti tuolille. Hänen kasvonsa olivat valkoiset kuin liitu. Appiukko nojasi käsiinsä pöytää vasten. Kuinka kauan vielä ajoit salata tämän? Antti ei vastannut. Kysyn, kuinka? Paljon olet vielä velkaa. Taasko olet hiljaa? Anoppi hermostui. Sano nyt. Vasta silloin Antti nosti päänsä. Hänen äänensä oli niin hiljainen, että jouduin pinnistelemään kuullakseni. 70 euroa. Huoneeseen laskeutui kuoleman hiljaisuus. Vaikka Oskari oli jo maininnut summan, säpsähdin silti. Anoppi melkein pudotti vesilasin. 70 euroa. Antti nyökkäsi. Korkoineen. Appiukko sulki silmänsä. Ryppy hänen kasvoillaan tuntui syvenevän. Kukaan ei uskaltanut puhua. Mikael seisoi nojaten oveen sanomatta sanaakaan, mutta huomasin, että hänen nyrkkinsä olivat puristuneet tiukasti. Ilmeisesti perhe ei
ollut ensimmäistä kertaa vastaavassa tilanteessa. Tänään kaikki oli vain riistäytynyt käsistä. Illallinen sinä iltana sujui painostavassa ilmapiirissä, kukaan ei jutellut kuten yleensä. Haarukoiden ja veitsien kilinä lautasia vasten kuului selvästi. Jopa Leena-täti, joka rakasti juoruilua naapureista, istui hiljaa. Syötyään muutaman palan Antti avasi yllättäen suunsa. Antakaa minulle anteeksi. Anoppi laski aterimensa. Anteeksi. Anteeksi pyynnöillä rahat eivät ilmesty. Antti laski päänsä. Tiedän, appiukko katsoi poikaansa. Varoitin sinua silloin. Luulitko selviäväsi? Luulitko? Hän toisti sanan ja hymähti. Katkerasti. Tuo nauru kuulosti surullisemmalta kuin mikään huokaus. Katsoin Anttia. Ensimmäistä kertaa hän ei vaikuttanut minusta täysin vastuuttomalta henkilöltä. Hänen silmissään oli aitoa katumusta. Hänen virheensä hinta oli vain osoittautunut liian korkeaksi. Illallisen jälkeen menin ensimmäisenä makuuhuoneeseen. Noin puoli tuntia myöhemmin Mikael tuli ylös. Hän sulki oven ja istui työtuolille. Kukaan ei puhunut. Huoneessa kuului vain tuulettimen tasainen humina. Lopulta rikoin hiljaisuuden. Kuinka kauan vielä ajoit salata tämän? Minulta? Mikael katsoi lattiaan. En tiedä. Vai odotitko, että annan rahat ja sitten olisit kertonut? Hän nosti katseensa. Elina, olet väärässä. En koskaan halunnut ottaa sinulta rahaa. Nauroin. Entä ne 20 euroa kuukaudessa, ajoitko korvata ne minulle? Nuo sanat saivat hänet hämmentymään. Miten olisit korvannut ne? Vuosibonuksella vai ottamalla uuden lainan? Mikael oli hiljaa, enkä minäkään halunnut jatkaa aiheesta. 2 päivää häiden jälkeen aloin ymmärtää yhden asian. Edessäni istuva mies ei ollut paha. Hän vain yritti kantaa harteillaan liian paljon, niin paljon, että oli menettänyt kykynsä erottaa oikean väärästä. Sinä yönä nukuin hyvin levottomasti. Noin 2 yöllä hiljainen, avautuvan oven narina herätti minut. Mikael poistui huoneesta. Makasin hetken ja seurasin häntä sitten hiljaa. Ensimmäisen kerroksen valot olivat yhä päällä. Katoessani alas portaita näin appiukon istumassa ruokapöydän ääressä. Hänen edessään oli kansio papereita. Mikael siirsi tuolin ja istui vastapäätä. Isä ja poika puhuivat hyvin hiljaa, mutta yön hiljaisuudessa onnistuin erottamaan muutaman lauseen. Ehkä myymme talon. Isä, missä me? Sitten asumme. Vuokraan asunnon. Entä äitisi? Pitkä hiljaisuus laskeutui. Mikael pörrötti hiuksiaan. Ele sai hänet näyttämään paljon ikäistään, vanhemmalta. Olen väsynyt. Appiukko katsoi poikaansa. Ensimmäistä kertaa näin. Hänen katseensa pehmenevän. Tiedän, että olet todella väsynyt. Seisoessani portaissa tunsin yhtäkkiä palan kurkussani. On olemassa taakkoja, joita ulkopuoliset eivät näe. Raskaus, joka painaa ihmisen harteita hiljaa vuosia. Mutta se ei silti voinut pyyhkiä pois tunnetta, että minua oli petetty. Seuraavana aamuna lähdin töihin aikaisin. Noin 10 toimistoon pamahti yllättäen Kaisa. Heti istuuduttuaan hän työnsi eteeni kansion asiakirjoja. Otin ne esiin. Mitä nämä ovat? Asiakirjat asunnosta vastapäätä appivanhempiasi. Tuhahdin. Luulin, että vitsailit. En koskaan vitsaile kiinteistöistä. Avasin. Kansion. Asunto oli lähes 90 neliömetriä, 2 makuuhuonetta parvekeitään. Tärkeintä oli sijainti vain tien toisella puolella mieheni talosta. Kaisa nojasi leukansa käteensä ja katsoi minua. Sano rehellisesti, harkitsetko muuttamista pois? Epäröin enkä vastannut. Kaisa nauroi, arvasinhan minä. Olet ollut naimisissa vasta 3 päivää. 3 päivää riittää ymmärtämään, mihin olet joutunut. Pudistin päätäni, mutta syvällä sisimmässäni en voinut
Kieltää sitä. Ajatus oli syntynyt siitä hetkestä lähtien, kun näin kuvan asunnosta eilen. Lounaalla, kun selasin asiakirjoja, puhelin soi. Se oli Anoppi. Hän soitti minulle hyvin harvoin henkilökohtaisesti. Vastasin heti. Kyllä, äiti. Elina. Hänen äänensä kuulosti kiireiseltä. Voisitko tulla tänään aikaisemmin? Mitä on tapahtunut, äiti? Hän empi. Haluan keskustella asumiskustannuksista. Suljin silmäni hetkeksi. Lopulta tämä keskustelu oli palannut. Sinä iltana astuessani olohuoneeseen näin, että kaikki olivat koolla. Anoppi laski muistivihkon pöydälle. Mikael istui vieressä. Antti vastapäätä. Ilmapiiri oli täsmälleen sama kuin 2,5 päivää sitten aamulla sillä erotuksella, että tänään kaikki näyttivät väsyneiltä. Anoppi aloitti ensimmäisenä. Olen miettinyt kaiken tarkkaan. Kuuntelin hiljaa. Mielestäni 20 euroa on hieman liikaa. Leena-täti puuttui heti asiaan. Aivan oikein, sisko. Hämmästyin hieman, sillä Leena-täti asettui ensimmäistä. Kertaa puolelleni. Anoppi jatkoi. Sitten annat 400 euroa. Luulin kuulleeni. Väärin. Huoneeseen laskeutui myös hiljaisuus. Jopa Mikael jähmettyi. Ilmeisesti hän ei odottanut äitinsä tekevän tällaisia myönnytyksiä. Katsoin muistivihkoa, sitten jokaista vuorollaan ja lopulta pysäytin katseeni Anoppiin. Äiti. Kyllä. Kysyn suoraan. Puuttuuko meiltä rahaa ruokaan vai velkojen maksuun? Kynä putosi Anopin käsistä pöydälle. Kukaan ei sanonut sanaakaan. Juuri sillä hetkellä Antin puhelin soi. Hän katsoi näyttöä, kalpeni ja oli nähtävissä, kuinka hänen kätensä vapisi. Kaikki käänsivät katseensa häneen. Antti nousi, äkisti. Loppu. Mitä tapahtui? Hän nielaisi. Hänen äänensä särkyi. Lähettivät ilmoituksen. Aikovat haastaa oikeuteen. Koko huone tuntui jäätyvän. Antti seisoi keskellä olohuonetta puhelin kädessään. Näyttö hehkui hänen vapisevassa kämmenessään. Annikki reagoi ensimmäisenä. Hän hypähti pystyyn. Mihin oikeuteen? Antti nielaisi. Velkojat lähettivät ilmoituksen. Anna katsoa. Hän riuhtaisi puhelimen. Luettuaan pari riviä hänen kasvonsa kalpenivat selvästi. Appiukko kurotti hitaasti silmälasejaan kohti. Laitettuaan ne päähänsä, hän luki tarkasti jokaista sanaa. Mitä enemmän hän luki, sitä enemmän hänen selkänsä painui kumaraan. Kukaan ei uskaltanut rikkoa hiljaisuutta. Istuin rauhallisesti tuolilla. Ensimmäistä kertaa siitä, kun astuin tähän taloon, paljas totuus oli kaikkien nähtävillä. Ei enää kiertoilmaisuja, ei enää menoja, jotka oli peitelty pehmeillä sanakäänteillä, kuten apu ruoan kanssa tai kotitöiden jakaminen. Kaiken tämän takana piili kasvava taloudellinen paine. Mikael otti puhelimen isältään, luki sen ja laski pöydälle, kuinka paljon meillä on aikaa. 15 päivää, vastasi Antti. 15 päivän kuluttua he nostavat kanteen. Leena-täti siirsi yllättäen tuoliaan kauemmas. Tuskin havaittava liike, mutta ymmärsin, että ihmiset etääntyvät tiedostamattaan, kun he aistivat lähestyviä vaikeuksia, jotka saattavat koskettaa heitä henkilökohtaisesti. Ja toden totta, alle minuutin kuluttua hän puhui. Tämä ongelma on ratkaistava erikseen. Anoppi katsoi häntä. Mitä tarkoitat? No, sehän on Antin velka. Ilmapiiri muuttui jälleen. Siitä lähtien, kun minusta tuli miniä, olin huomannut, että Leena-täti eli melko mukavasti, työskenteli 2 tuntia päivässä, vaatekaupassa. Rahasta kukaan ei puhunut. Jokaiseen illalliseen hän saapui kuin aikataulun mukaan käyttäen kaikkea yhteistä. Tänään hän ensimmäistä kertaa selvästi määritteli rajat. Antin velka ei ole perheen velka. Appiukko laski kupin voimakkaasti pöytään, ääni sai kaikki säpsähtämään. Ennen kuin hän toi rahaa, kaikki iloitsivat. Leena-täti laski päänsä.
En minä mitään sellaista sano. Vain että nyt kun onnettomuus on tapahtunut, kaikki haluavat pysyä sivussa. Kukaan ei jatkanut keskustelua. Painostava tunne täytti huoneen. Katsoin Mikaelia. Hän oli hiljaa. Näytti vielä väsyneemmältä kuin aikaisempina päivinä. Sillä hetkellä Anoppi kääntyi minuun päin. Elina. Olin hieman ymmälläni. Kyllä. Työskentelet rahoitusalalla. Ymmärsin heti, mihin hän pyrki. Ja toden totta hän halusi kysyä, oliko olemassa keinoa ratkaista tämä ongelma. Kaikki katsoivat minua. Tähän katseeseen oli jo alkanut tottua viimeisten 2 päivän aikana. Heti kun puhe kääntyi rahaan, kaikki katsoivat minua, kuin olisin ollut viimeinen pelastusrengas. Suoristin selkäni. Keinoja on monia. Anopin silmät syttyivät, todellako, mutta ensin on tiedettävä totuus. Hän epäröi. Mikä? Totuus. Koko perheen taloudellinen tilanne. Kukaan ei vastannut. Jatkoin. En voi antaa neuvoja tietäen vain puolet tarinasta. Appiukko nyökkäsi. Hän on oikeassa. Hän nousi ja meni yläkertaan. Noin 5 minuutin kuluttua hän palasi mustan paperikansion kanssa. Kansio näytti hyvin vanhalta. Nahkakulmissa oli lohkeillut. Hän laski sen pöydälle. Huomasin, kuinka Mikaelin ilme muuttui. Näyttää siltä, että hän ei odottanut isänsä tuovan sitä esiin. Asiakirjoja otettiin esiin yksi toisensa jälkeen. Luottosopimuksia, panttaussopimuksia, kuitteja korkojen maksusta, velkakirjoja. Mitä enemmän katsoin, sitä raskaammaksi mieleni tuli. Velka ei ollut läheskään 70 000 euroa, kuten olin kuullut. Jos kaikki taloudelliset sitoumukset laskettiin yhteen, todellinen luku lähestyi 250 000 euroa. Anoppi katsoi minua. Mitä sanot? En vastannut heti, koska huomioni kiinnittyi johonkin muuhun. Kaikissa asiakirjoissa en nähnyt Leena-tädin nimeä, en kaukaisen sukulaisen nimeä, en kenenkään muun nimeä kuin 4 henkilön. Appiukon, Anopin, Mikaelin ja Antin. Muut nauttivat yhteisistä eduista, mutta heidän taloudellinen vastuunsa oli 0. Suljin kansion. Äiti, voinko esittää yhden kysymyksen? Kyllä. Kuinka kauan Leena-täti on asunut täällä? Leena-täti säpsähti. Mitä? Se sinulle kuuluu. Hymyilin. Kysyin vain. Anoppi vastasi. Lähes 4 vuotta. Osallistuuko hän budjettiin? Huoneeseen laskeutui kuolemanhiljaisuus. Tiesin, että tämä kysymys oli hyvin arkaluontoinen, mutta jonkun oli esitettävä se. Leena-täti punastui. Mihin sinä vihjaat? En mihinkään. Minullakin on vaikea tilanne. Ymmärrän. Nyökkäsin, mutta numerot eivät tunne olosuhteita. Kaikki katsoivat minua. Perheen budjetti on kuin vene. Laskin kansion. Pöydälle. Jos 4 soutaa ja 10 istuu, mikä tahansa vene lopulta kaatuu. Tällä kertaa edes appiukko ei vastustanut. Hän vain huokaisi hiljaa. Kokus kesti melkein 10 illalla. Kun kaikki hajaantuivat, nousin makuuhuoneeseen. Mikael seurasi minua ja heti kun ovi sulkeutui, hän istui sängyn reunalle. Pitkään aikaan kukaan ei puhunut. Olin vaihtamassa vaatteita, kun kuulin hänen kysymyksensä. Oletko hyvin vihainen minulle? Käännyin ja näin. Hänen katseensa täynnä aitoa väsymystä. Se ei ollut yritys herättää sääliä, vaan vuosien varrella kertynyttä uupumusta. Istuin vastapäätä. Tiedätkö mistä? Olen eniten vihainen? Mikael pudisti päätään. En rahasta. Hän oli hiljaa. Olen vihainen, koska saan tietää kaikesta viimeisenä. Pitkä hiljaisuus laskeutui. Ulkoa kuului autojen ääniä. Mikael laski päänsä. Anna anteeksi. Ensimmäistä kertaa häiden jälkeen hän lausui tämän lauseen hyvin hiljaa, mutta vilpittömästi. Pelkäsin menettäväni sinut. Katsoin edessäni olevaa miestä. Ja luulit, että valhe on keino pitää minut. Hän ei vastannut, koska ymmärsi itsekin sen absurdiuden.
Seuraavana aamuna ajoin töihin. Noin 10 Kaisa soitti. Heti kun vastasin, kuulin hänen kiihtyneen äänensä. Elina, miten menee? Sitä asuntoa ei ole vielä myyty. Nauroin. Luulin, että olit unohtanut. Sellaista ei unohda. Tiedätkö miksi? Omistajalla on kiire saada rahat. Hieroin otsaani. Sinä tunnut suhtautuvan tähän innostuneemmin kuin minä. Totta kai, Kaisa hymähti. Minua kiinnostaa, kuinka kauan kestät. En ehtinyt vastata, kun hän jatkoi. Mennään katsomaan asuntoa tänään iltapäivällä. Ajoin kieltäytyä, mutta pysähdyin. Minulle tuli hyvin outo tunne. En aikonut erota enkä halunnut jättää miestään, mutta aloin vakavasti harkita erillään asumista edes siksi, että kaikilla olisi aikaa miettiä tapahtunutta. Iltapäivällä menimme Kaisan kanssa katsomaan asuntoa. Talo oli aivan uusi, siisti, hiljainen. Parvekkeelta oli upea näkymä appivanhempien taloon. Vain pienen tien toisella puolella. Kaisa nojasi kaiteeseen. Ei hassumpaa vai mitä? En kiistänyt. Asunnossa oli paljon luonnonvaloa, se oli tilava ja ennen kaikkea tuntui, että täällä oli helppo hengittää. Tunne, jota minulla ei ollut siitä lähtien, kun minusta tuli miniä. Kiinteistön välittäjä esitteli meille asunnon ja näytti hinnaston. Vilkasin sitä ja jähmettyin. Hinta oli markkinahintaa alempi, lähes 50 €. Mikä on syy näin kiireelliseen myyntiin? Välittäjä hymyili. Omistaja. Aikoo muuttaa ulkomaille tyttärensä luo. Nyökkäsin. Sillä hetkellä puhelin soi. Anoppi. Menin käytävään vastaamaan. Kyllä, äiti. Elina. Hänen äänensä. Kuulosti kiireiseltä. Missä olet? Asioilla. Voitko tulla kotiin? Mitä on tapahtunut, äiti? Hän oli hiljaa pari sekuntia. Sitten hän laski ääntään. Isäsi pyörtyi juuri. Säpsähdin mitä? Onko hän sairaalassa? Lähdin heti talosta. Koko matkan sairaalan Anoppi soitti ja hoputti minua. Kun saavuin, koko perhe oli jo siellä. Appiukko makasi sairaalasängyssä. Hänen kasvonsa olivat kalpeat. Heti kun lääkäri tuli ulos huoneesta, Anoppi syöksyi hänen luokseen. Miten mieheni voi, tohtori? Lääkäri katsoi kaikkia. Onneksi etittiin ajoissa. Kaikki huokaisivat helpotuksesta. Mutta lääkärin seuraava lause sai käytävän hiljenemään. Potilaalla on sydänlihasiskemia. Hän piti tauon. Viime aikojen stressi ja jännitys ovat vaikuttaneet terveyteen. Voimakkaasti. Mikael kääntyi pois. Anoppi alkoi itkeä ja minä seisoin käytävän päässä. Sillä hetkellä appiukon takin taskusta, joka makasi sängyn vieressä, tuolilla putosi lattialle keltainen kirjekuori. Kumarrun nostamaan sen. Kuoreen oli kirjoitettu koukeroisella käsialalla. Pahimman varalle annettava miniälle, Elinalle. Jähmettyin muutamaksi sekunniksi kirjekuori kädessäni. Teksti oli tehty sinisellä musteella ja hieman levinnyt, mikä kertoi, että se ei ollut kirjoitettu tänään. Pahimman varalle annettava miniälle, Elinalle. Luin sitä yhä uudelleen. Sydän hakkasi tiheämmin. Anoppi kääntyi heti. Elina, mitä sinä siellä seisot? Säpsähdin ja piilotin kirjekuoren kiireesti. Ei mitään. Hän ei kiinnittänyt huomiota. Kaikki hänen huomionsa oli kiinnittynyt appiukkoon. Laitoin kirjekuoren hiljaa käsilaukkuuni. En uteliaisuudesta, vaan koska vaistoni kertoi minulle, että sen sisältö liittyi kaikkeen tapahtuneeseen. Illalla appiukko siirrettiin tarkkailuosastolle. Lääkäri määräsi täydellisen levon. Vältettävä stressiä ja turhia ajatuksia. Kuunnellessani tätä tunsin raskautta sielussani. Viimeiset päivät tämä mies oli elänyt jatkuvassa jännityksessä. Anoppi istui sängyn vieressä, hänen silmänsä punoittivat. Haidemme päivästä lähtien olin ensimmäistä kertaa nähnyt hänet niin haavoittuvana, ilman hänen tavallista ankaruuttaan. Ei perhekokouksia, ei
Muistivihkoja menoista, vain vaimo, joka oli huolissaan miehestään. Noin 9 illalla Mikael sanoi minulle, että menisin kotiin lepäämään. Jään yöksi sairaalaan. Pitäisikö minun jäädä kanssasi? Ei tarvitse. Hän yritti hymyillä, mutta hymy oli väkinäinen. Nyökkäsin ja ajoin yksin kotiin. Talo oli epätavallisen tyhjä. Leena-täti oli vienyt kaukaisen sukulaisen yöksi tuttavien luo. Antti ei ollut vielä palannut. Valtavassa talossa tikitti vain seinäkello. Lukittauduin makuuhuoneeseen ja istuin sängyn reunalle. Keltainen kirjekuori oli yhälaukussa. Katsoin sitä pitkään, epäröiden. Vaikka kuoressa oli nimeni, appiukko oli yhä elossa. Oliko oikein avata se nyt? Mietin noin 10 minuuttia, mutta lopulta otin sen varovasti esiin. Kirjekuori ei ollut sinetöiti. Sisällä oli vain käsin kirjoitettu kirje ja kopio joistakin asiakirjoista. Avasin kirjeen ensimmäisenä. Appiukon käsiala oli tasaista. Ilmeisesti hän oli kirjoittanut sen kauan sitten. Elina, jos luet tätä kirjettä, on tullut aika, jolloin kaikkea ei voi enää salata perheessä. Anna, anteeksi, että tulit tähän perheeseen tällaisissa olosuhteissa. Tiedän, että olet älykäs tyttö ja tulee päivä, jolloin ymmärrät paljon. Mikael ei ole kertonut sinulle jotain, koska halusi suojella perhettä, mutta mitä enemmän hän suojeli, sitä enemmän hän itse kärsi. Mikael on kuin äitinsä, ottaa kaiken harteilleen. En syytä häntä. Pelkään vain, että jonain päivänä hän murtuu. Pysähdyin, rintaani pisti ja jatkoin lukemista. Jos perheessä tapahtuu jotain vakavaa, pyydän sinulta yhtä asiaa. Älä anna kenellekään rahaa. Älä pelasta heitä rahalla. Pelasta toisella tavalla, koska vuosien ajan juuri raha on tehnyt kaikki riippuvaisiksi toisistaan. Olen jo vanha, näen sen, mutta minulla ei ole voimia muuttaa mitään. Puristin paperia tiukasti. Seuraavat rivit saivat minut jähmettymään. Liitteenä on kopio Mikaelin henkilökohtaisesta omaisuudesta. Hän ei tiedä, että säilytän näitä asiakirjoja. Avasin kiireesti toisen paperin. Muutaman sekunnin kuluttua olin täysin jähmettynyt. Se oli asunnon omistusoikeustode, kanstaja, Mikael. Ostopäivä. Lähes 3 vuotta sitten. Osoite oli merkitty hyvin selvästi. Luin sitä yhä uudelleen ja yhtäkkiä nauroin, koska se oli juuri se uudiskohde mieheni talon vastapäätä. Juuri se asunto, jota Kaisa oli näyttänyt minulle eilen. Katsoin paperia ja päässäni pyöri kysymyksiä. Mikael oli ostanut tämän asunnon 3 vuotta sitten. Miksi hän ei ollut koskaan maininnut sitä? Miksi hän jatkoi asumista ahtaasti? Ja paineen alla tässä talossa. Ja miksi isä oli uskonut tämän salaisuuden minulle? Sinä yönä en juurikaan nukkunut. Seuraavana aamuna heti toimistoon tultuani soitin Kaisalle. Hän oli vielä uninen. Oletko kaivannut minua heti aamusta? Halusin kysyä, että onko appivanhempieni talon vastapäätä olevasta uudiskohteesta myyty 3 vuotta sitten asuntomiehelle nimeltä Mikael Sepponen. Toisessa päässä oli hiljaista pari sekuntia. Tarkistan. Noin 20 minuutin kuluttua Kaisa soitti takaisin. Elina. Kyllä pitää paikkansa. Pidin hengitystäni. Mikä asunto? 1208. Mitä sitten? Se on tällä hetkellä tyhjä. Rypistin otsaani. Ei vuokralla. Ei. Eikä myynnissä. Istuin tyrmistyneenä. Asunto oli ollut tyhjänä 3 vuotta keskellä kaupunkia. Se oli hyvin outoa. Päivällä kävin sairaalassa. Appiukko voi paremmin. Nähdessään minut hän nyökkäsi heikosti. Anoppi oli lähtenyt hakemaan puuroa. Jäimme 2. Siirsin tuolin lähemmäs. Hän katsoi minua muutaman sekunnin ja kysyi sitten hitaasti. Luitko? Kyllä, säpsähdin. Hän tiesi. Ilmeisesti hän tiesi. Nyökkäsin. Kyllä. Hän hymyili heikosti.
väsyneellä hymyllä. Arvelinkin. Halusin, että tiedät tästä asunnosta. Hän katsoi ikkunasta. Iltapäivän aurinko lankesi hänen puoliksi harmaisiin hiuksiinsa. Se on Mikaelin varauloskäynti. Olin hiljaa. Hän jatkoi. Hän osti sen, kun yrityksellä meni hyvin. Miksi hän ei sitten muuttanut sinne? Appiukko huokaisi, koska hän pelkäsi. Mitä? Että jos hän lähtee, perhe hajoaa. Laskin pääni. Se oli todellakin jotain, mitä Mikael olisi voinut ajatella. Appiukko lisäsi. Hän on uhrannut enemmän kuin luuletkaan. Miksi? Te ette kertoneet kaikille. Sanoin hänelle. Isä hymyili surullisesti, mutta kaikki ovat jo tottuneet luottamaan häneen. En tiennyt mitä vastata. Koko tämän ajan olin ajatellut, että Mikael edisti tätä riippuvuutta. Nyt ymmärsin, että ehkä hän oli itse jäänyt oman kiltteytensä ansaan. Kun lähdin sairaalasta, oli jo hämärää. Porttien ulkopuolella näin Mikaelin. Hän oli juuri lopettanut työt. Käsissään hänellä oli pussi hedelmiä. Hän näytti kiireiseltä, väsyneeltä, mutta yritti silti pysyä pystyssä. Sillä hetkellä muistin yhtäkkiä ne sateiset illat, kun hän haki minut. Muistin, kuinka hän odotti sairaalan edessä, kun minulla oli kuumetta. Muistin kaiken hyvän, mitä hän oli tehnyt. Ehkä tämä avioliitto ei ollutkaan niin toivoton kuin olin luullut. Samana iltana kotiin palattuani sain yllättäen puhelun tuntemattomasta numerosta. Soittaja oli nainen. Ääni oli kohtelias. Hei, onko tämä Elina? Kyllä, olen. Nimeni on Alina. En tunne teitä, mutta soitan Antin takia. Suoristin heti selkäni. Mitä on tapahtunut? Olen Antin entinen tyttöystävä. Olin täysin tyrmistynyt. Nainen kertoi, että he olivat seurustelleet Antin kanssa lähes 4 vuotta, suunnitelleet naimisiin menoa, mutta kaikki romahti sijoitusepisodin jälkeen. Ennen kuin hän lopetti puhelun, hän sanoi lauseen, joka vei minulta rauhan. Elina, Antin suurin velka ei näy asiakirjoissa, jotka perheellä on. Sydämeni hakkasi vimmatusti. Mitä tarkoitatte? On olemassa toinenkin velka. Hän oli hetken hiljaa ja laski sitten ääntään. Lähes 250 €. Puhelin melkein putosi kädestäni, ja sillä hetkellä makuuhuoneen ovi avautui. Sisään astui Mikael. Käsissään hän piti nippua asiakirjoja. Hänen kasvonsa olivat tavallista, kalpeammat. Hän katsoi minua ja sanoi käheällä äänellä. Elina, sain juuri haasteen oikeuteen. Katsoin miestään, sitten asiakirjoja hänen käsissään. Välimatka välillämme oli vain 2 askelta, mutta tunsin seisovani oven edessä, jonka takaa paljastui taas uusi salaisuus. Mikä haaste? Mikael laski asiakirjat pöydälle. Hän riisui solmionsa ja istui tuolille, liikkuen hitaasti, kuin mies, joka on kulkenut hyvin pitkän matkan. Kantaja on Antin velkoja. Rypistin hieman otsaani. He haastoivat Antin oikeuteen. Kyllä. Miksi sinä? Sitten sait haasteen. Mikael oli hiljaa. Muutaman sekunnin. Ja ojensi sitten minulle 1 paperin. Katso itse. Otin sen. Luettuani vain muutaman rivin. Kämmeneni kylmenivät. Takaaja, Mikael Sepponen. Nostin pääni ja katsoin miestään. Hän ei enää vältellyt katsettani, vain nyökkäsi hiljaa. Minä allekirjoitin. Monimutkaisten tunteiden kirjo pyyhkäisi ylitseni. Viha, pettymys, shokki. Kaikki samanaikaisesti. Takasitko tämän velan? Kyllä. Milloin? Yli 2 vuotta sitten. Hymähdin katkerasti. Hymy oli hiljainen, mutta siinä kuului katkeruus. 2 vuotta. Mikael laski päänsä. Menin ikkunan luo. Ulkona oli jo pimeää. Katuvalojen valo heijastui märästä asfaltista. Päässäni pyöri vain yksi ajatus. Jos en olisi tänään saanut tietää kaikesta, tästä, kuinka monta salaisuutta minua vielä odottaisi tulevaisuudessa. Hetken. Kuluttua käännyin. Kuinka kauan ajoit salata tämän? Mikael istui liikkumattomana. En tiedä, koska en tiennyt,
mistä aloittaa. Katsoin edessäni olevaa miestä. Ensimmäistä kertaa häiden jälkeen katsoin häntä, en aviomiehenä, vaan ihmisenä, joka oli jumissa labyrintissa, jonka hän oli itse rakentanut. Hän halusi pelastaa veljensä, pitää perheen koossa, suojella vanhempiaan, säilyttää avioliiton ja lopulta ei pystynyt säästämään mitään täysin. Siirsin tuolin ja istuin. Kerro, kaikki. Mikael nosti katseensa. Mitä, kaikki, aivan. Kaikki. Huoneeseen laskeutui hiljaisuus. Ilmastointilaite humisi hiljaa. Pitkän ajan kuluttua hän alkoi puhua. 2 vuotta sitten, kun Antti aloitti sijoittamisen, Mikael vastusti sitä eniten, mutta silloin kaikki sujui erittäin hyvin. Antti ansaitsi rahaa nopeasti. Joinakin kuukausina hänen voittonsa ylittivät Mikaelin palkan. Kaikki talossa pitivät häntä fiksuna. Jopa appiukko alkoi luottaa häneen. Ja sitten eräänä päivänä Antti tuli veljensä luo kyyneleet silmissä. Ensimmäistä kertaa elämässään hän myönsi lainanneensa rahaa ulkopuolelta, ja jos hän ei palauttaisi sitä ajoissa, hän menettäisi kaiken. Mikael allekirjoitti silloin takauksen. Hän ajatteli, että muutaman kuukauden kuluttua veli pääsisi jaloilleen, mutta hän ei odottanut, että kaikki vain pahenisi. Kuunneltuani kaiken saatoin vain huokaista. Virheitä tehdään joskus parhain aikein, mutta niiden seuraukset venyvät vuosien mittaisiksi. Seuraavana aamuna menin töihin raskain sydämin. Keskipäivällä Kaisa raahasi minut kahvilaan. Heti istuuduttuaan hän katsoi kasvojani ja pudisti päätään. Oletko ollut naimisissa 6 päivää vai 6 vuotta? Nauroin, vaikka mieliala ei ollut korkealla. Kuultuaan tarinani takauksesta, Kaisa oli pitkään hiljaa. Lopulta hän kysyi, ja haluatko yhä jäädä? Katsoin kahviani enkä vastannut heti. Tämän kysymyksen olin esittänyt itselleni koko yön. Jos kyse olisi ollut vain rahasta, olisin voinut lähteä, jos vain salaisuuksista myös. Mutta mitä? Enemmän sain tietää, sitä selvemmin ymmärsin, ettei kaikki ollut niin yksinkertaista. Kukaan tässä perheessä ei ollut todella paha. He elivät vain väärien tottumusten mukaan, jotka olivat juurtuneet liian kauan sitten. Jokainen ajatteli uhraavansa itsensä. Ja juuri nämä uhraukset olivat ajaneet perheen umpikujaan. Päivällä kävin sairaalassa katsomassa appiukkoa. Hän voi jo paremmin. Nähdessään minut hän hymyili heikosti. Tulitko? Kyllä. Istuin sängyn viereen. Hetken kuluttua kysyin. Tiesittekö takauksesta? Hän huokaisi. Tiesin. Ettekö yrittäneet estää häntä? Yritin. Hän katsoi ikkunasta, mutta Mikael oli silloin itsepäinen. Olin hiljaa. Hän jatkoi hitaasti. Tiedätkö, mikä perheessä on pahinta? Pudistin päätäni, ei köyhyys. Hän hymyili surullisesti. Vaan se, kun kaikki tottuvat olemaan riippuvaisia yhdestä ihmisestä, muistin yhtäkkiä hänen jättämänsä kirjeen, muistin lauseen, älä pelasta heitä rahalla. Ehkä hän oli ymmärtänyt sen kauan sitten, mutta kenelläkään ei ollut voimia muuttaa mitään. Sinä iltana koko perhe kokoontui jälleen illalliselle muutaman päivän poissaolon jälkeen. Appiukko oli kotiutettu aikaisemmin, koska hänen tilansa oli vakiintunut. Ilmapiiri tuntui hieman kevyemmältä. Kunnes Antti ilmestyi kansio kädessään, hän laski sen pöydälle. Katsokaa, Mikael avasi sen ja parin sekunnin kuluttua hänen ilmeensä muuttui. Myitkö autosi? Antti nyökkäsi. Tämä auto oli arvokkain asia, joka hänellä oli jäljellä. Anoppi protestoi heti. Miksi myit? Millä aiot mennä? Töihin. Bussilla. Minun on maksettava velkani. Antin ääni oli hyvin rauhallinen. Ensimmäistä kertaa näin lankoni puhuvan aikuisen ihmisen äänellä, väistelemättä, puolustelematta, syyttämättä. Hän vain hyväksyi seuraukset
Appiukko katsoi poikaansa pitkään ja nyökkäsi sitten hieman. Se oli ensimmäinen hyväksynnän nyökkäys siitä lähtien, kun kaikki paljastui. Luulen, että hän oli odottanut juuri tätä ihmistä, joka uskaltaisi ottaa vastuun itsestään. Mutta juuri kun kaikille oli syntynyt toivoa, Mikaelin puhelin soi. Hän vastasi ja hänen ilmeensä muuttui yhä synkemmäksi. Kyllä, ymmärrän. Puhelu päättyi. Anoppi kysyi heti. Mitä tapahtui? Mikael laski puhelimen pöydälle, pankki. Soitti. Kaikki jähmettyivät. Hän katsoi isäänsä ja sanoi hitaasti. He eivät suostu jatkamaan asuntolainaa. Ilmapiiri muuttui jälleen raskaaksi. Ano kalpeni. Mitä nyt tehdään? Mikael ei vastannut. Kaikki tiesivät jo vastauksen. Jos velkaa ei makseta ajoissa, pankilla on oikeus takavarikoida vakuus, eli talo, jossa koko perhe asuu. Sinä yönä seisoin pitkään parvekkeella, kevyen, tuulen puhaltaessa. Vastapäätä loistivat uudisrakennuksen ikkunat. Katsoin 12 kerrokseen. Mikaelin salainen asunto odotti siellä yhä 3 vuoden jälkeen. Paikka, joka riittäisi 2 aloittamaan alusta, paikka, jonka kynnystä hän ei koskaan ylittänyt. Ajattelin tätä, kun takaa kuului askelia. Mikael toi 2 kuppia kuumaa teetä, asetti toisen eteeni. Mitä mietit? Katsoin vastapäistä, taloa, sinun asuntoasi. Mikael jähmettyi. Hänen kuppia pitelevä kätensä puristui. Ensimmäistä kertaa sen jälkeen, kun sain tietää tästä salaisuudesta, puhuin siitä suoraan. Pitkä hiljaisuus laskeutui. Lopulta hän kysyi hiljaa. Antoiko isä sinulle asiakirjat? Nyökkäsin. Mikael ei yllättynyt. Ilmeisesti. Hän tunsi isänsä liian hyvin. Hän katsoi taloa kaukana. Siitä päivästä lähtien, kun ostin sen, olen ollut siellä vain kerran. Miksi? Mikael hymähti. Koska? Joka kerta kun ajoin muuttaa, jotain tapahtui. Olin hiljaa. Hetken kuluttua hän kääntyi yhtäkkiä minuun päin. Elina. Kyllä. Jos jonain päivänä päätän muuttaa pois, hän katsoi minua. Lähdetkö mukaani? En ehtinyt vastata, kun ensimmäisestä kerroksesta kuului itsepintainen ovikellon soitto. Anoppi avasi. Pihalle astui nuori nainen. Nähdessään hänet, Antti kalpeni välittömästi ja minä ymmärsin heti. Se oli Alina, sama nainen, joka oli soittanut minulle eilen illalla. Käsissään hän piti paksua kansiota asiakirjoja ja hänen ensimmäinen lauseensa sai kaikki jähmettymään. Tulin palauttamaan asiakirjat. Alina laski kansion pöydälle, katsoi suoraan Anttiin ja sanoi, kerro kaikille, mikä on todellinen velkasi. Kukaan ei odottanut, että Alina rikkoisi tämän talon hiljaisuuden. Tyttö seisoi keskellä olohuonetta yllättävän rauhallisena, kun taas Antti ei edes uskaltanut katsoa häntä. Anoppi puhui ensimmäisenä. Kuka te olette? Päivää olen Alina. Hän kumarsi kohteliaasti. Antin entinen tyttöystävä. Epämukava hiljaisuus laskeutui. Leena-täti katseli kaikkia ympärilleen. Myös kaukainen sukulainen nurkassa lopetti mandariinin kuorimisen. Kaikki ymmärsivät, että tämä ei ollut tavallinen vierailu. Alina laski kansion pöydälle. Anteeksi, että tulin näin myöhään. Antti astui hänen luokseen. Alina, minä hoidan tämän itse. Hoidat itse. Hän katsoi häntä suoraan. Silmiin hymy välähti ja katosi. Olet sanonut tuota jo 2 vuotta, Antti. Vaikeni. Istuin ja seurasin. Mitä enemmän katsoin häntä, sitä enemmän hän erosi mielikuvistani. Ei syytöksiä, ei vihaa, vain sen ihmisen väsymys, joka oli odottanut liian kauan. Alina avasi kansion. Sisällä oli 10 papereita, sopimuksia, kuitteja, tiliotteita. Kaikki oli siististi järjestetty. Teidän kannattaa katsoa tämä. Appiukko laittoi silmälasit päähänsä ja otti asiakirjat. Vain 2 minuutin kuluttua hänen ilmeensä synkkeni. Anoppi hermostui. Mitä? Siellä on.
Alina veti syvään henkeä. Antin todellinen velka ei ole 70 euroa. Huoneeseen laskeutui hiljaisuus, vaan lähes 250 euroa. Kuppi lipsahti Leena-tädin käsistä. Vesi läikkyi pöydälle, mutta kukaan ei kiinnittänyt siihen huomiota. Summa järkytti kaikkia, Anoppi pudisti päätään. Ei voi olla, tarkistin kaiken huolellisesti. 250 . Anopin ääni särkyi. Alina nyökkäsi. Tässä on velkoja, joista Antti ei ole edes kertonut perheelle. Katsoin Anttia. Hänen kasvonsa olivat tuhkanharmaat. Hän ei voinut enää kieltää mitään. Appiukko laski asiakirjat hitaasti. Selitä. Antti istui. Liikkumattomana. Hänen kätensä olivat ristissä. Pitkän ajan kuluttua hän alkoi puhua. Aluksi ajattelin, että pystyn maksamaan kaiken takaisin. Kukaan ei keskeyttänyt häntä. Kun menetin rahat ensimmäisen kerran, ajattelin voittaa ne takaisin. Ja sitten isä kysyi käheästi. Otin toisen lainan ja menetin taas kaiken. Anoppi alkoi itkeä. Itku takertui hänen kurkkuunsa, Antti laski päänsä. Pelästyin, siksi otin lisää. Appiukko hymähti katkerasti. Tämä nauru satui enemmän kuin syytökset. Antti oli hiljaa, koska hän ymmärsi itsekin tehneensä virheen jo kauan sitten. Perhekokus sinä yönä venyi puoleen yöhön. Ensimmäistä kertaa siitä, kun minusta tuli miniä, näin kuinka kaikki naamiot putosivat tässä talossa. Leena-täti ei enää piileskellyt. Kaukainen sukulainen lakkasi teeskentelemästä, ettei se koskenut häntä. Jopa Anoppi ei enää maininnut ruokarahaa, koska 250 euron velan edessä vaivaiset 20 euroa eivät merkinneet enää mitään. Kun kaikki olivat uupuneita, Appiukko nousi yllättä. Olen tehnyt päätöksen. Koko perhe katsoi häntä. Myymme talon. Anoppi jähmettyi. Mitä sinä puhut? Taloa ei voi myydä. Hän melkein hypähti pystyyn. Tämä talo on elämämme työ. Appiukko katsoi huonetta ympäriinsä pysähtyen jokaiseen läsnäolijaan. Talo jää, hän osoitti rintansa, mutta perheen me menetämme. Kukaan ei löytänyt sanoja. Hän kääntyi Mikaelin puoleen. En halua, että kannat tätä enää. Sitten hän katsoi Anttia. Enkä halua, että kukaan pelastaa sinua. Kaikki hiljenivät. Huomasin, kuinka Mikaelin käsi vapisi. Hän laski päänsä. Ehkä ensimmäistä kertaa moniin vuosiin hän kuuli sanat, joita hän oli eniten tarvinnut. Mutta sillä hetkellä Antti nousi äkisti. En ole samaa mieltä. Kaikki yllättyivät. Antti katsoi isäänsä, sitten äitinsä ja lopulta vanhempaan veljensä. Vastustan myyntiä. Millä oikeudella vastustat? Appiukko kysyi rauhallisesti. Koska se on minun syytäni. Ymmärrätkö edes sitä? Kyllä. Antti nyökkäsi. Hänen katseensa oli luja. Mutta minä maksan itse. Leena-täti huokaisi. 250 euroa. Millä sinä maksat? Kuinka monta vuotta? Sinulta menee. Niin kauan kuin menee. Appiukko istui takaisin, ryhtymättä väittelemään. Hän vain katsoi nuorempaa poikaansa surun ja voimattomuuden sekoituksella. Sinä yönä, kun kaikki olivat menneet huoneisiinsa, jäimme Mikaelin kanssa parvekkeelle. Kukaan ei puhunut. Vastapäätä loistivat uudiskohteen ikkunat. Perheet söivät illallista jossain. Lapset juoksivat olohuoneessa, niin arkinen elämä, että se puristi rintaa. Mikael rikkoi yllättäen hiljaisuuden. Anna anteeksi, käännyin, mistä kaikesta kevyt. Tuuli leihytti hiuksia. Hän katsoi pihaa alhaalla. Luulin, että pystyisin säilyttämään kaiken, mutta ymmärsin, etten pysty, kun oli jo liian myöhäistä. En vastannut. Tiesin, että hän puhui vilpittömästi. Ihminen, joka on kantanut taakkaa liian kauan, yleensä tajuaa rajansa vasta, kun kädet laskeutuvat. Aamulla saavuin töihin. Puolen päivän aikaan Kaisa soitti.
Hänen äänensä oli täynnä intoa. Sain juuri tietää jotain. Mitä? Vastapäisen asunnon omistaja on laskenut hintaa vielä enemmän. Nauroin. Keskellä perhekriisiä ystävääni kiinnosti yhä kiinteistöt. Minulla ei ole nyt aikaa tuollaiseen. Minulla on, Kaisa nauroi. Lähdetkö katsomaan vielä kerran? Ajoin kieltäytyä, mutta suostuin. Päivällä ajoimme talolle. Tällä kertaa nousin suoraan 12 kerrokseen asuntoon, joka oli Mikaelin nimissä. Johtaja avasi oven. Sisällä kaikki oli pölykerroksen peitossa. Selvästi täällä ei ollut asunut kukaan pitkään aikaan. Kävelin hitaasti huoneiden läpi. Tilava olohuone, valoisa parveke, ilta-auringon, lämpimät säteet. Jostain syystä seisoin siellä pitkään. Kaisa risti kätensä rinnalleen. Jos olisin minä, olisin muuttanut tänne jo 3 vuotta sitten. Hymyilin. Hän ei ole sinä. Totta, hän pudisti päätään. Hän elää liikaa muita varten. Nuo sanat pyörivät päässäni koko kotimatkan. Illalla taloon tullessani tunsin epätavallisen ilmapiirin. Kaikki olivat koolla. Jopa appiukko istui olohuoneessa ja pöydällä oli kasapapereita. Anoppi, nähdessään minut, kutsui heti. Elina, tule istumaan tänne. Siirsin tuolin. Hän työnsi eteeni pinon papereita. Tässä ovat kaikki perheenmenot viimeiseltä 3 vuodelta. Hämmästyin hieman. Appiukko sanoi. Tästä päivästä lähtien kaiken on oltava läpinäkyvää. Katsoin kaikkia. Kukaan ei vastustanut. Jopa Leena-täti laski päänsä. Ensimmäistä kertaa siitä, kun astuin tähän taloon, näin todellisen halun muuttaa jotain. Mutta avatessani asiakirjat huomasin jotain outoa. 1. Säännöllinen siirto toistui joka kuukausi 3 vuoden ajan 400 euroa. Vastaanottaja oli Anoppi, lähettäjä Mikael. Merkittävää oli, että nämä rahat menivät erillään perheen tiedossa olevista menoista. Nostin pääni. Mikael katsoi. Minua. Mikä tämä summa on? Hän änkytti. Myös Anoppi jähmettyi. Huoneeseen laskeutui hiljaisuus. Osoitin 400 euron siirtoa joka kuukausi 3 vuoden ajan. Kukaan ei sanonut sanaakaan. Hetken kuluttua huomasin, kuinka Annikin kasvot muuttuivat. Kun joku olisi koskettanut salaisuutta, jota hän oli säilyttänyt vuosia. Hänen seuraava lauseensa järkytti kaikkia. Minä selitän kaiken itse. Koko huone tuijotti häntä. Jopa Mikael jähmettyi. Hänen silmissään oli aitoa hämmästystä. Se tarkoitti, ettei hänkään odottanut kaiken paljastuvan. Tällä tavalla Anoppi otti vesilasin. Hänen kätensä vapisi hieman. Ensimmäistä kertaa siitä hetkestä, kun tulin tähän perheeseen, näin hänet niin hämmentyneenä. Ihminen, joka oli tottunut kontrolloimaan kaikkea ja tekemään päätöksiä muiden puolesta, istui nyt hiljaa yhden siirtorivin edessä. Appiukko katsoi vaimoaan. On aika kertoa. Hän laski päänsä, huokaisten raskaasti. 3 vuotta sitten huone oli hiljainen. 3 vuotta sitten sain tietää olevani sairas. Jähmettyin. Leena-täti nosti päänsä. Mikael katsoi äitiään tarkasti. Lääkärit epäilivät kasvainta. Salasin sen kaikilta. Annikin ääni vapisi. Vain Mikael tiesi. Katsoin miestään. Hän istui hiljaa, kädet ristissä. Anoppi hymähti surullisesti. Silloin hän vei minut sairaalaan ja siirsi sitten rahaa joka kuukausi. Katsoin tiliotetta. 400 euroa joka kuukausi 3 vuoden ajan. Valtava summa erityisesti perheen silloisessa tilanteessa. Mihin nämä rahat menivät, äiti? Hän pudisti päätään. Aluksi hoitoon. Mutta uusintakokeet olivat hyviä. Kaikki huokaisivat helpotuksesta. Minunkin sydämeltäni putosi kivi. Hän katsoi Mikaelia, mutta hän jatkoi lähettämistä. Mikael hymyili heikosti.
jos tarvitsit niitä. Mutta et kai tarvinnut niin paljon. Appiukko puuttui yllättäen asiaan. Mitä teit niillä rahoilla? Kysymys. Sai kaikki kuuntelemaan tarkasti. Tunsin, että tämä oli tärkeintä. Anoppi oli pitkään hiljaa, sitten hän nousi ja meni makuuhuoneeseen. Muutaman minuutin kuluttua hän palasi pienen peltirasian kanssa. Rasia oli vanha. Vihreä maali oli lohkeillut monista kohdista. Hän asetti sen pöydälle, avasi lukon. Sisällä oli pino säästökirjoja ja tiliotteita. Olin yllättynyt. Anoppi levitti ne siististi kaikkien eteen. Yhteensä lähes 70 euroa. Kukaan ei pystynyt sanomaan sanaakaan. En edes minä odottanut, että 3 vuodessa hän ei ollut käyttänyt juuri mitään. Appiukko katsoi vaimoaan pitkään. Eli säästit kaiken. Hän nyökkäsi siltä varalta, että perheelle sattuisi jotain pahaa. Huoneeseen laskeutui hiljaisuus. Minussa heräsi hyvin outo tunne. Vielä muutama päivä. Sitten ajattelin, että Anoppi osasi vain vaatia ja laskea, mutta nyt näin hänet toiselta puolelta. Nainen, joka jatkuvasti pelkäsi katastrofia ja yritti säästää pahan päivän varalle. Hänen menetelmänsä vain tukahduttivat muut. Antti laski päänsä. Anna anteeksi, äiti. Hän katsoi poikaansa ilman syytöksiä, ilman haukkuja, sanoi vain hiljaa, rahat säästin, mutta luottamus on menetetty. Antti oli hiljaa, koska hän ymmärsi, ettei hänellä ollut puolustuksia. Sinä yönä, kun kaikki olivat menneet omiin huoneisiinsa, jäimme Mikaelin kanssa olohuoneeseen. Peltirasia seisoi yhä pöydällä. Keltainen valo lankesi säästökirjoille. Mikael katsoi niitä pitkään. Kysyin hiljaa. Tiesitkö? Hän pudisti päätään. Luulin, että äiti käyttää ne, enkä kysynyt. Nauroin. Tuo on, niin sinua Mikael. Annat kysymättä mihin. Se on suurin hyveesi ja suurin heikkuutesi. Hetken kuluttua kysyin. Helpottiko? Mikael katsoi minua ja hänen silmissään näkyy ensimmäistä kertaa rentoutuminen. Kyllä, koska äiti ei ole sairas ja nuo rahat ovat tallella. Minäkin hymyilin. Ainakin tällä. Perheellä oli vielä toivon pilkahdus. Mutta tämä helpotus ei kestänyt kauan. Aamulla, kun olin kokouksessa, Kaisa soitti minulle. Elina. Kyllä, missä olet? Toimistossa. Tapasin juuri erään henkilön. Rypistin otsaani. Kenen? Antin kollegan. Suoristin selkäni. Onko jotain vialla? Ei kuulosta hyvältä. Sydäntäni kouraisi. Viime päivinä mikä tahansa maininta Antista oli luvannut uusia salaisuuksia. Tämä henkilö sanoi, että Antin velat eivät ole vain hänen sijoituksiaan. Vaikenin, mitä muuta? Tämän takana on joku muu. Minua alkoi viluttaa. Mitä tarkoitat? Antti ei tehnyt päätöksiä yksin. Puristin puhelinta. Kuka tämä henkilö on? En tiedä vielä, Kaisa epäröi, mutta sanotaan, että hän on vienyt paljon rahaa. Puhelu katkesi. Koko loppupäivän en pystynyt keskittymään työhön. Jokin oli vialla. Aivan pielessä, muistin koko tarinan. Antti sijoitti, otti lainaa, meni konkurssiin, mutta jos joku muu oli osallisena, miksi kukaan ei ollut maininnut sitä? Illalla kotiin palattuani näin Alinan olohuoneessa. Tällä kertaa ilmapiiri oli paljon miellyttävämpi. Anoppi oli jopa kaatanut hänelle teetä. Oli selvää, että häneen alettiin luottaa. Illallisen jälkeen Alina aikoi lähteä. Tarjouduin saattamaan hänet portille. Otettuamme muutaman askeleen kysyin hiljaa. Alina, tiedätkö? Antin sijoituksista. Hän pysähtyi. Hänen katseensa muuttui. Ymmärsin, että olin esittänyt oikean kysymyksen. Hetken kuluttua hän nyökkäsi. Onko siinä joku muu? Kyllä. Hän oli hiljaa. Autojen ääni kuului tieltä. Lopulta hän sanoi, älä kysy minulta, miksi. Miksi? Koska tämä henkilö asuu yhä tässä talossa.
Jähmettyin. Jötuuli puhalsi kasvoilleni. Katsoin Alinaa ja hän minua. Ei, kiertelyä. Jokainen sana oli selkeä. Tämä henkilö ei ole veloissa. Häneltä ei vaadita rahaa. Hän on alusta alkaen elänyt hyvin mukavasti. Sydämeni alkoi hakata nopeammin. Kuka talossa asuu nyt? Appiukko, Anoppi, Mikael, Antti, Leena-täti miehensä kanssa ja kaukainen sukulainen. Oletko varma, Alina? Nyökkäsi. Kyllä. Miksi sitten olet hiljaa? Hän hymyili surullisesti. Koska? Antti kielsi. En ehtinyt esittää seuraavaa kysymystä, kun takaa kuului ääni. Elina. Käännyin. Se oli Mikael. Hän seisoi talon sisäänkäynnillä. Valo lankesi hänen mietteliäille kasvoilleen. Alina katsoi häntä, sitten minua. Ennen kuin hän istui autoon, hän heitti lauseen, joka naulitsi minut paikalleni. Tarkistakaa huomenna kaikki perheen pankkisiirrot. Rypistin otsaani. Miksi? Hän avasi auton oven ja sanoi hiljaa. Koska se, joka on ottanut eniten rahaa, ei välttämättä ole se, jolla on eniten velkoja. Auto ajoi hitaasti pois. Jäin seisomaan keltaisen katuvalon loisteeseen. Mikael tuli lähemmäs ja ojensi minulle kirjekuoren, jonka oli ottanut postilaatikosta. Sinulle. Katsoin sitä. Lähettäjää ei ollut merkitty, vain lyhytkäsin kirjoitettu rivi. Haluatko tietää, kuka todella ajoi perheen tähän tilaan? Avaa yksin. Pidin kirjekuorta, mutta en avannut sitä. Naimisiin menoni jälkeen olin saanut liikaa yllätyksiä. Joka kerta, kun luulin ymmärtäväni kaiken, ilmestyi uusi palapelin pala. Mikael katsoi kirjekuorta, sitten minua. Tiedätkö, keneltä tämä on? Pudistin päätäni. Enee. Ehkä katsomme yhdessä. Luin tekstin uudelleen. Avaa yksin. Outo tunne. Hiipi sieluuni. Katson itse. Mikael ei väittänyt vastaan. Hän nyökkäsi. Ehkä kaiken jälkeen hänkin ymmärsi, että tarvitsin aikaa miettiä. Jolla kun kaikki olivat nukahtaneet, vein kirjekuoren makuuhuoneeseen, lukitsin oven, istuin pöydän ääreen ja avasin sen varovasti. Sisällä oli useita valokopioita ja muistitikku. Otin ensimmäisen paperin ja jähmettyin heti. Se oli tiliote. Vastaanottaja, Victoria. En tuntenut nimeä, mutta lähettäjän nimi järkytti. Minua. Antti. Käänsin sivua, sitten toisen. 10 siirtoja, yhteensä, lähes 70 euroa 2 vuoden aikana. Sydän hakkasi yhä nopeammin. Kuka tämä Victoria oli? Miksi Antti jatkuvasti siirsi hänelle rahaa? Avasin viimeisen, arkin. Siinä oli valokuva. Noin 40, tyylikkäästi pukeutunut nainen seisoi kosmetiikkaliikkeen edessä ja hänen vieressään oli Leena-täti. Jähmettyin, tuijottaen, se oli ehdottomasti Leena-täti. He nauroivat herttaisesti, kuin olisivat olleet läheisiä ystäviä. Alhaalla oli painettu teksti. Tarkista yhteys Liinan ja Victorian välillä. Laitoin muistitikun kannettavaan tietokoneeseen. Siellä oli vain yksi kansio. Paljon valokuvia, enemmän kuin odotin. Kuvia kahviloista, kaupoista, tapaamisista. Useimmiten niissä olivat Victoria ja Leena-täti. Joskus Antti vilahti kuvissa. Istuin yhteen yöllä asti ja mitä enemmän katsoin, sitä vähemmän ymmärsin. Jos tämä oli todiste taloudellisista väärinkäytöksistä, miksi niitä ei annettu heti koko perheelle ja miksi ne lähetettiin juuri minulle? Seuraavana aamuna otin asiakirjat töihin mukaan. Lounastauolla soitin Kaisalle. Nähdessään paperipinon, hän pyöritteli silmiään. Mistä sinä nämä olet saanut? Kerroin kirjekuoresta. Kaisa oli pitkään hiljaa ja osoitti sitten valokuvaa. Odota hetki, olen nähnyt tämän naisen. Kenet? Victorian. Tunnetko hänet? Henkilökohtaisesti en. Kaisa pudisti päätään, mutta olen nähnyt hänet jossain. Hän avasi puhelimensa, selasi ja näytti minulle näytön. Valokuva kaupan avajaisista. Keskellä seisoi
Victoria. Alhaalla oli kuvateksti kosmetiikkaputiikkiketju Vika Beautyn omistaja. Olin yllättynyt. Hän on yrittäjä. Kaisa nyökkäsi, eikä mikä tahansa. Katsoin uudelleen tiliotteita ja kaikki alkoi tuntua vielä sekavammalta. Miksi tällainen nainen ottaisi vastaan rahaa Antilta? Päivällä päätin tavata Alinan. Kuullessaan Victorian nimen hänen ilmeensä muuttui heti. Alina, katsoin häntä silmiin. Sinähän tunnet hänet. Hän ei vastannut heti. Sitten hän nyökkäsi hieman. Kerro minulle. Alina veti syvään henkeä. Aiemmin Antti sijoitti hänen takiaan. Jähmettyin. Mitä tarkoitat? Victoria lupasi. Kumppanuutta kauppaketjun avaamisessa. Kaikki alkoi selvitä. Alina kertoi, että 3 vuotta sitten Antti tutustui Victoriaan Leena-tädin kautta. Tämä nainen osasi puhua kauniisti, maalasi houkuttelevia suunnitelmia, korkeaa tuottoa. Antti lankesi. Aluksi hän todella ansaitsi, sitten sijoitti enemmän, sitten otti lainaa, sitten toisen, ja niin hän sotkeutui. Osallistuiko Leena-täti myös? Kysyin. Alina oli hiljaa, sitten vastasi hiljaa. Kyllä. Sydämeni pysähtyi. Tätä halusin kuulla vähiten. Kaikki nämä päivät olin ajatellut, että Leena-täti eli vain muiden kustannuksella, mutta en odottanut hänen olevan niin syvällä mukana. Mutta se, mitä Alina sanoi seuraavaksi, järkytti minua vielä enemmän. Mutta se ei ollut Leena-täti, joka esitteli Antin Victorialle. Kuka sitten? Alina katsoi minua epäröiden. Mikael. Jähmettyin. Kylmä väre kulki selkärankaani pitkin. Ei voi olla. Nousin pystyyn. Hän ei edes maininnut sitä, koska Mikael ei tiennyt, miten kaikki päättyisi. Istuin takaisin. Päässäni pyöri. Jos Mikael esitteli heidät, jos Leena-täti osallistui, jos Antti velkaantui, niin kuka, piruvie, on vastuussa kaikesta tästä? Illalla palasin kotiin raskain sydämin. Illallisella tarkkailin kaikkia tarkasti. Leena-täti käyttäytyi kuten tavallisesti. Anoppi huolehti appiukosta. Antti söi hiljaa. Mikael vastaili työpuheluihin. Kukaan ei näyttänyt henkilöltä, joka salaisi kauheaa salaisuutta. Illallisen jälkeen kysyin yhtäkkiä Leena-tädiltä. Hän nosti katseensa. Kyllä, Elina. Tunnetteko te Victorian? Hänen haarukkansa pysähtyi ilmaan vain sekunniksi, mutta huomasin sen. Myös Mikael. Ja kaikki pöydässä. Ilmapiiri muuttui välittömästi. Leena-täti hymyili hermostuneesti. Minkä? Victorian. Laskin valokuvan pöydälle. Kukaan ei sanonut mitään. Anoppi katsoi. Kuvaa. Appiukko laittoi hitaasti silmälasit päähänsä. Leena-täti kalpeni. En ollut koskaan nähnyt häntä sellaisena. Mistä sinä tämän olet saanut? Hänen äänensä käheityi, joten te tunnette hänet. Paluuta ei ollut. Leena-täti istui raskaasti tuolille. Kasvot olivat valkoiset. Pitkän ajan kuluttua hän puhui. Elina, et ymmärrä kaikkea. Katsoin häntä rauhallisesti. Selittäkää sitten. Ilma olohuoneessa muuttui lyijynraskaaksi. Kaikki odottivat. Lopulta hän kääntyi appiukkoon päin. Silmät punoittivat. Seppo. Ensimmäistä kertaa hän kutsui veljään niin syyllisyyden ja uupumuksen vallassa. Anna anteeksi. Anoppi jähmettyi. Antti nosti päänsä. Mikael laski hitaasti lasin pöydälle. Tämä. Anteeksi pyyntö riitti ymmärtämään. 3 vuotta Leena-täti oli valehdellut. Mutta eniten minua yllätti appiukon reaktio. Hän ei suuttunut, ei alkanut huutaa, vaan kysyi vain hiljaa. Kuinka paljon otit? Leena-täti purskahti itkuun, peittäen kasvonsa käsiinsä. Hänen nyhkytyksensä kaikuivat hiljaisessa olohuoneessa. Ja sitten hän sanoi summan, joka sai kaikki jähmettymään, yli 70 euroa. Juuri sillä hetkellä portin takaa kuului tööttäys. Musta auto pysähtyi talon eteen. Autosta nousi itse Victoria, nainen valokuvasta.
Käsissään hänellä oli paksu kansio. Heti kun portit avautuivat, pihalle laskeutui raskas hiljaisuus. Victoria astui sisään hyvin itsevarmasti. Hän oli yli 40-vuotias, pukeutunut elegantisti, mutta ilman liiallisuuksia. Tuskin kukaan olisi ajatellut, että hän oli tämän perheen kaaoksen keskipiste. Anteeksi odottamaton vierailu. Kukaan ei vastannut. Anoppi istui liikkumattomana. Leena-täti laski päänsä. Antti nousi. Victoria, menkää pois. Hän pudisti päätään. Ei, tämä ei. Liiti sinuun. Antti. Hän laski kansion pöydälle. Tiedän, että saitte tänään tietää totuuden Leenasta ja niistä 70 eurosta. Anoppi katsoi kälyään surun ja pettymyksen sekoituksella. Victoria otti esiin paperipinon. Tulin palauttamaan kaiken. Kaikki yllättyivät. Palauttamaan mitä? Kysyi appiukko. Osuuden liiketoiminnasta. 3 vuotta sitten Leena sijoitti rahaa kanssani. Leena-täti alkoi itkeä. Antakaa anteeksi. Appiukko oli hiljaa. Victoria kertoi kaiken. 3 vuotta sitten miehensä kuoleman jälkeen Leena-täti sai kunnollisen vakuutuskorvauksen. Hän ei halunnut olla riippuvainen veljestään, halusi oman yrityksen. Silloin hän tutustui Victoriaan. Aluksi kaikki meni hyvin, kauppoja avattiin. Sitten markkinat muuttuivat, alkoi tulla tappioita. Silloin Antti tuli mukaan. Aluksi auttoi, sitten sijoitti itse, sitten otti lainoja, sitten lisää ja luisui alamäkeen. Nyt ymmärsin päätökset. Jokainen ajatteli pelastavansa tilanteen, mutta teki vain pahemmaksi. Appiukko kysyi. Ja, missä Liinan 70 euroa ovat nyt? Victoria avasi toisen kansion. Ne ovat tallella. Kaikki jähmettyivät. Jopa Leena-täti nosti päänsä. Silloin hän pyysi, etten kertoisi perheelle mitään. En uskaltanut, mutta nyt on aika. Myimme osan liiketoiminnasta. Tappioiden vähentämisen jälkeen Liinan osuus on noin 68 euroa. Anoppi painoi kätensä rintaansa. Mikael katsoi asiakirjoja. Kaikki luulivat rahojen kadonneen. Mutta vielä enemmän minua järkytti Leena-tädin reaktio. Hän ei ilostunut, vaan alkoi itkeä vielä enemmän. Salasin, koska pelkäsin. Pelkäsin, että saisitte tietää minun lähteneen sijoittamaan. Pelkäsin tuomitsemista. Ja kun Antti alkoi ottaa velkaa, en uskaltanut enää myöntää. Kaikki loksahti paikoilleen. 3 vuotta. 1 piilotti säästöjä, toinen velkoja, 3 takausta, 4 sairautta, 5 sijoituksia. Kaikki asuivat yhdessä, mutta jokainen piti salaisuutensa. Sinä yönä Victorian lähdön jälkeen kukaan ei nukkunut. Istuin pitkään parvekkeella. Uudisrakennuksen ikkunat loistivat. Ajattelin Mikaelin asuntoa. Sillä hetkellä hän toi teetä. Mitä mietit? Asuntoa. Hän hymyili. Ymmärsitkö kaiken? Miksi et myynyt? Sitä ajoin peittääkseni velat, mutta isä kielsi. Hän sanoi, että on jätettävä edes 1 pakoreitti. Silloin en ymmärtänyt, mutta nyt ymmärrän. Katsoin vastapäistä taloa ja minulle syntyi suunnitelma, mutta olin hiljaa. Seuraavana aamuna perhe kokoontui jälleen. Tällä kertaa ilmapiiri oli erilainen, ilman syytöksiä, ilman katseiden väistelyä. Kaikki paperit olivat pöydällä. Velat, säästöt, omaisuus. Kirjoitin kaiken ylös. 2 tunnin kuluttua kuva selkiytyi. Velka oli valtava, mutta tilanne ei ollut toivoton. Anopin säästöt, Leena-tädin rahat, Antin myyty auto, kaikki yhdessä kattoivat suurimman osan. Anoppi katsoi minua. Mitä sanot, Elina? Perheeltä ei puutu niinkään rahaa kuin totuutta. Kaikki olivat hiljaa, koska se oli totta. Kokous päättyi lähempänä lounasta. Kaikille syntyi toivoa, mutta sitten Mikaelin puhelin soi. Hänen ilmeensä muuttui jälleen. Hän meni ulos pihalle ja palasi 5 minuutin kuluttua. Mitä on? Anoppi kysyi.
Mikael laski puhelimen. Pankki on arvioinut talon uudelleen. Kaikki jähmettyivät. Ja sitten appiukko rypisti otsaansa. He ehdottavat, että myymme sen heti ostajalle. Kukaan ei ymmärtänyt, kunnes Mikael lisäsi. Hinta on 400 € markkinahintaa korkeampi. Kaikki jähmettyivät. Sellaista ei tapahdu. Miksi? Mikael mainitsi ostajayrityksen. Viereisen luksusasuinkompleksin rakennuttaja. Rypistin otsaani. Puhelimen näytöllä oleva nimi oli minulle liian tuttu. Se oli holding-yhtiö, jossa isäni Ismo oli työskennellyt talousneuvojana viimeiset 15 vuotta. Anoppi huomasi hämmennykseni. Mikä on Elina? Tunnen tämän yrityksen. Isäni työskentelee siellä. Ilmapiiri muuttui. Appiukko risti kätensä. Onko tämä sattumaa? En tiedä. Viime päivinä olin niin uppoutunut mieheni ongelmiin, että olin kokonaan unohtanut oman perheeni. Unohdin, että vanhempani seurasivat avioliittoani. Päivällä ajoin heidän luokseen. Heti sisään tultuani äiti halasi minua. Oletpa laihtunut. Illallisella isä katsoi minua. Tapahtuuko teillä siellä jotain? Kerroin kaiken. 20 € ruokaan. Antin 250 € velasta, perheen salaisuuksista, talon ostotarjouksesta. Isä kuunteli hiljaa. Mitä ajattelet? Kannattaako tätä avioliittoa jatkaa? Hän kysyi. Äiti laski haarukkansa. Isä katsoi minua pitkään. Tiedätkö, mikä tarinassasi on kaikkein yllättävintä? Tässä tarinassa kukaan ei paennut. Perhe käy läpi kriisiä, mutta vaikealla hetkellä selviää, kuka jää. Olin hiljaa. Hänen sanansa pyörivät päässäni koko kotimatkan. Illalla kotona Anoppi kutsui minut luokseen. Elina, halusin puhua. Kyllä äiti. Hän huokaisi. Anna anteeksi ne 20 €. Hymyilin. Hän otti minua kädestä. Pelkäsin niin paljon menettäväni talon, menettäväni perheen. Tein virheen. Hänen silmissään oli kyyneleitä. Puristin hänen kättään. Ymmärrän. Ensimmäistä kertaa tulimme todella läheisiksi. Seuraavana päivänä Mikael meni tapaamaan rakennuttajaa. Lähdin hänen mukaansa. Kun astuimme neuvotteluhuoneeseen, meitä vastaan nousi Niko, isäni kollega. Hän oli usein käynyt meillä kotona. Selvisi, että rakennuttaja osti maita megaprojektia varten ja appivanhempien talo sijaitsi aivan keskellä, siksi hinta oli niin korkea. Paluumatkalla Mikael kysyi, mitä jos todella myymme talon? Haluatko? Hän oli pitkään hiljaa. En tiedä. Tämä talo piti sisällään niin paljon muistoja, mutta myös niin paljon painetta. Illalla perheneuvostossa appiukko sanoi, mitä mieltä olette? Kaikki suostuivat myymään talon. Jopa Anoppi ei vastustanut. Talolla ei ole merkitystä, jos siinä ei ole rauhaa. Leena-täti nyökkäsi. Kaukainen sukulainen päätti muuttaa omiensa luo. Appiukko katsoi minua. Entä mitä sinä sanot, Elina? Vedin syvään henkeä. Mielestäni talo pitää myydä, mutta sen jälkeen meidän kaikkien on muutettava erilleen. Huone jähmettyi. Jatkoin. Rakastamme toisiamme, mutta olemme asuneet yhdessä liian kauan. Vastuut ovat sekoittuneet. Kaikki ovat tottuneet luottamaan toisiinsa ja lakanneet puhumasta totta. Kukaan ei vastustanut. Appiukko nauroi yllättäen. Se oli kevyin nauru koko aikana. Miniä on oikeassa. On aika jokaisen elää omaa elämäänsä. Kun nousimme makuuhuoneeseen, Mikael seisoi yhä parvekkeella, katsoen tyhjää asuntoaan. Menin hänen luokseen, hän kääntyi. Hänen katseensa oli päättäväinen. Huomenna haluan tehdä jotain. Mitä? Haluan muuttaa sinne. Sillä hetkellä sain viestin Kaisalta. Allekirjoitin juuri sinulle sopimuksen vastapäisestä asunnosta. Jähmettyin. Katsoimme Mikaelin kanssa toisiamme ja nauroimme.
Ensimmäistä kertaa näiden 2 viikon aikana nauroimme sydämemme pohjasta. Eli sinä ja Kaisa suunnittelitte kaiken. Mikael hieroi kasvojaan. Pyysin vain pitämään sitä varattuna, koska tiesin, että epäröisin. Katsoimme 12. Kerroksen pimeitä ikkunoita. 3 vuotta mies oli pitänyt itseään vastuun vankina, unohtaen, että hänellä oli oikeus toiseen elämään. Seuraavana aamuna pidettiin perheen viimeinen kokus. Ilman menovihkoja, ilman syytöksiä, kaikki luvut olivat selviä. Talo myytiin, pankin ja Antin velkojien velat maksettiin. Jäljelle jääneet rahat jaettiin. Appiukko säästi eläkkeelle. Anoppi säilytti säästönsä. Leena-täti otti 68 euroaan ja vuokrasi pienen asunnon. Sukulainen lähti. Antti muuttui eniten. Hän hoiti itse kaikki paperityöt ja otti vastuun. Eräänä päivänä, kun pakkasimme tavaroita Mikaelin kanssa, Antti tuli huoneeseen. Hän empi pitkään ja sanoi sitten, Mikael, anna anteeksi, että sälytin niin paljon harteillesi. Mikael taputti häntä olalle. Pääasia on korjata virheet. Antti kysyi punastunein silmin. Olitko hyvin vihainen minulle? Erittäin vihainen, Mikael nauroi. Molemmat nauroivat, ja tämä nauru huuhtoi pois vuosien väärinymmärrykset. Viikon kuluttua muutimme pois. Ano seisoi pitkään vanhan portin edessä. Appiukko tuli hänen luokseen. Sääli. Niin, monta vuotta täällä asuttiin. Mutta sentään mitä? Sentään, meillä on joku, jonka kanssa lähteä täältä yhdessä. He hymyilivät toisilleen. Muutimme Mikaelin kanssa juuri siihen asuntoon 12 kerrokseen. Ensimmäisenä päivänä seisoin auringonvalon täyttämässä olohuoneessa ja muistelin sitä päivää, kun minua pakotettiin maksamaan 20 euroa. Tuntui, että se oli tapahtunut edellisessä elämässä. Mikael tuli luokseni. Etkö kadu? Mitä? Että menit naimisiin kanssani. Naurahdin. Jos katuisin, olisin muuttanut tänne yksin. Hän hymyili pudottaen valtavan taakan harteiltaan. Seuraavat kuukaudet sujuivat rauhallisesti. Antti teki paljon töitä, otti lisätöitä. Kukaan ei enää antanut hänelle rahaa, mutta kaikki tukivat häntä. Leena-täti avasi pienen kaupan, sanoen, että hänen iässään on parempi pitää varpunen kädessä. Anoppi muuttui. Hän ei enää laskenut senttejä, kävi usein meillä kylässä, toi keittoa, piirakoita tai hedelmiä. Eräänä päivänä hän katseli asuntoa. Onpa teillä siistiä. Meitä on vain 2. Hän laittoi kädet puuskaan. Vihjaatko, että meillä oli sotkuista? Mikael melkein tukehtui tehensä. Minäkin nauroin. Vuoden lopussa kokoonnuimme perheillalliselle meidän kotiimme. Appiukko istui pöydän päässä, Anoppi vieressä, Leena-täti toi kotitekoisen kakun, Antti kiiruhti. Töistä. Asunto oli pieni, mutta lämmin. Pöydässä oli yksinkertaisia ruokia. Borssikeittoa, uunilohta, vihanneksia. Kukaan ei muistellut velkoja ja stressiä. Kesken illallisen Anoppi katsoi minua. Elina, minua hävettää yhä. Mistä? Äiti. Niistä 20 eurosta ruokaan. Kaikki pöydässä purskahtivat nauruun. Jopa Appiukko kääntyi pois piilottaakseen hymynsä. Antti lisäsi. Äiti, jos olisit avannut ravintolan, olisimme rikastuneet. Olisin ansainnut enemmän kuin sinun sijoituksesi, hän vastasi. Kaikki nauroivat jälleen. Ikkunan takana aurinko laski. Katsoin näitä ihmisiä, jotka olivat kerran olleet jännittyneitä ja haavoittuneita, ja nyt istuivat saman pöydän ääressä. Kukaan ei ole täydellinen, kukaan ei ole turvassa virheiltä. Mutta lopulta kaikki oppivat puhumaan totta ja kantamaan vastuun päätöksistään. Perhe ei ole sitä, että kannat kaiken harteillasi, vaan sitä, että jokaisella on oma henkilökohtainen tilansa, josta haluaa palata yhteisen pöydän ääreen. Kaadoin Appiukolle lisää teetä.
Hän hymyili lämpimästi. Ikkunassa syttyivät naapuritalojen valot. Tässä, pienessä asunnossa nauru jatkui. Sillä hetkellä ymmärsin, että kaikki oli todella ohi. Ei voitolla, vaan rauhalla. Kiitos, että kuuntelitte tämän tarinan. Jos se sai teidät ajattelemaan, jättäkää kommentti, jakakaa ajatuksenne tai kirjoittakaa vain, mistä kaupungista olette. Palautteenne auttaa meitä olemaan lähempänä. Muistakaa tykätä ja tilata kanavaa, jotta ette jää paitsi uusista tarinoista. Niistä saatatte löytää myötätuntoa tai jopa tunnistaa itsenne. Nähdään seuraavissa videoissa.